Aivan mahtavaa päivää, mä oon Tumi Autio ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään ollaan Haijaisten frisbeegolf-radalla. Meillä on Väinö Mäkelä mukana, morjesta. Miten menee Väinö? Hyvin menee, suutaino patukkaa. Suutaino patukkaa. Videolla on myös mukana Vilho Ahomies. Ville. Melkein onnistu tää. Hyvä kuuluu. Vähän Haijaisissa. Meni vähän radat ristiin, oli kävin katon Raisen hakemassa vauhtia. Meillä on aikomuksena heittää tää Haijaisten frisbeegolf-rata. Kuvataan tästä ensimmäiset 9 väylää ja laitetaan niistä vähän klippejä sitten. Mutta me otetaan ensimmäisenä lämpötalle ja lähdetään sen jälkeen heittämään. Yes. Haijaisten ykkösväylä, 73 metriä. Vähän korotettu kori tuolla. PA ykkösellä tonne flättinä ylös, sit se feidaa kupin juuri. Anna Mika. Lyhyt vähän. Noo. Birdi. Birdi. Putilla. Birdi. Ville näyttö. Mä oon vielä lämmittely heittää. Näin se on lämpö. Itelläkin. Anaa Mika. Kippo. Oisko? No, se on ainakin korin juuressa. Vai millisä? Hyvä jatkaa sieltä. Kuten näkyy, ensimmäinen heitto ikinä. P-model. En mä saa sitä kaunisti pois, sitä tarraa pohjasta. P-model. S. Duraflex-muovilla. Ja hole in one. Lai helppos viettää. No, sieltä jatketaan. Vähän vasurista. Niin kun menee ohi. No. Nyt meni. No. 101 metriä, vähän oikee kaartava. Semmonen ylivakaalla semmonen pieni antsas varmaan aika ihanteellinen, että vähän feilas loppuu. Mä olen heittää otso kakkosella, jos mä sain tähän tarpeeksi laitettua antsaa nyt. Oho, pieni shankki. Täytyy kyllä myöntää, että on ylivakaalla. On joo. Ensimmäinen hetki, minkä mä lähden. Meikä lähtee pienolla painamaan. Mä lähden vähän flipauttamaan. Vanha M. Pörrön. Ai, me ohi. Joo, kelpaa. Oon täydellinen. Puhutaan jo birdistä. Joo, bird. Oi. Varmaan älä mies. Juu, äläpä. Vaarallinen mies. Löysä. Se on hyvä. Jep. Onneksi ei osunut. No mä en oikas. Se meni sinne. Kato, no. Tossa on tosi hyvä paikka. Se on melkein birdie paikalla vielä. Joo. Täydellinen. Heitän foren tohon isoon käppiin sillä, että sais pikkusen sen kääntää yli tonne vasemmalle. Sitten feidaa vaan tonne keskelle väylä. Ja korjaa siis kaukaisuudessa tuolla. Se nyt meni sinne. Vähän pelotti tää puukin. Se nyt meni sinne. No nyt siellä. Ois voinut ostaa hyvää B-rollia. Jää vähän antsa koti. Mitä meillä on tuloksia? Varmaan jotain pari alla aika lailla kai. Mä oon yks alle. On kaikki yks alle. Niin on minäkin varmaan. Noniin. Yks alle kaikki, mut kivoi väyli on ollut tämmösi. Tää on hyvä rata. Niin on. 71 metriä oikeelle. Mitä tää heitetä? Perus foreneppasu vaan.
kaattorilla. Kaattorilla? No. Tuolla kyllä se on kyllä hauska, kun se viheltää. Vitsi, kato nyt viheltää nykyään. Hei, ei riitä. Ei tuota vaikeuksia. Ei tuota. Nyt on kaunis väylä. 28 metriä suoraa. Jokaisen väylän jälkeen ollut kaunista. Metriä, par 4. Vähän niinku oikeelle tuon lopussa. Joo, alivakaa D1. Missä pitää? Olet eläin. Oli vaikee laji. Noin. Ai eläin. Ei, mikä heitto! Mä olin niin. Helppohan se ei ole jälkeosu. Ihan samoin tulla. Nättiä. Kiitos. Kumista. Näyttämä. Mulla on X-kaliber. Oi, oi. Ei, vähän grippasit. Unohin. On sinne matkaa. Joo. Vielä tästä. On sinne matka. Väinö äiti soitti Väinölle, niin vähän pääs sotkemaan. Niin on. Joo. Oi vitsi. Vitsi. No, joutuu vaan kämmenellä laittamaan. Vähän jäi antaa. No nosta ollu. Iiklepönttö. Laita, paljon matkaa. Ehkä 25. Olipa huono. Kamerakin melkein sai kiekon tuossa alussa hyvin. Ja... Spaari, mutta eikö hommia? Ei shankki mite. Oh. Ei, et sä voi shankkaa. Kato, meni. Ja milli. Lähteekö vihreä firepirdi? Vihreä firepirdi. Heitä vaan vihreä firepirdi. Taas sama homma. Kyllä se menee. Se on putil. Joo, tää on meidän viimeinen kuvausväylä. Laittakaa holaa, please. Hyserflippi tossa vasemman puolen käpistä, missä kori näkyy. Kavo jäi. Tää. Hyvä Vilho. Kiitos. Jees. Kiitoksia, että katsoitte video. Mukava jätket, että lähditte heittää. Minkälainen rata oli? Kiva rata, mukava rata, kivoa mettäväyliä. Kivoa mettäväyliä, hyvä. Tuli pelattu tasasta vääntöä. Viimeisellä väylällä tuli vähän teknisiä ongelmia ja ehkä kaikki heittyi siinä, mutta tota, yritys on tärkeä. Kiitti. Kiitoksia. Kiitos paljon. Jees. Nähdään seuraavalla videolla. Kattokaa video, tykätkää, kommentoikaa, tehkää jotain. Morjes. Sokerinen. Hyvä koostumus tämmönen. Joku maapähkinäinen tämmönen vähän koostumus täällä sisältä ja suklaainen, makea. 4/5.